No niin, tervehdys kaikille täältä kameran takaa. Ja kuten mä tossa eilen lataamalla videolla lupasin, niin tässä on tää toinen EMPn paketti, minkä mä oon kerinyt jo avata. Mutta voitais katsoa yhdessä, mitä täällä on. Eli täällä on 4Play Zipcasein huppari. Sitten on tämmönen Black Premiumin kaksosainen paita, missä on toi toppi ja sitten siinä on semmonen korppi, mutta linkataan taas tonne alas, niin näette paremmin sieltä kuvista, minkälaisia nämä on. Sitten sieltä tuli mulle tämmöset housut. M65 Vintage Trousers. Sitten täällä on tämmönen puska. Missä on? Voitais katsoa vähän tarkemmin, mitä täällä on. Siis täällä on tämmönen hame. Sitten on vielä tosiaan tämmönen full volumen kaksosainen paita. Sitten on vielä toinen full volumen paita, mikä on valkoinen ja siinä on tommosia sulkia. Mutta kattelkaa tuolta linkeistä sitten, mitä oli nämä tuotteet. Ja sitten ilmeisesti tuli tämmöstä koodia, mutta sen mä jätän taas itselleni. Mutta tämmösiä tuotteita tuli ja toivottavasti piditte videosta ja tavataan taas seuraavan merkeissä. Se on moro!